Ja se on morjesta. Viimeksi etsin itse asiassa tätä. Ja mä en oikeastaan tiedä, mihin kategoriaan tämä nyt edes tuolla oikeastikaan kuuluu, mutta... Otetaan nyt tällainen ja... Muistaakseni keltainen toi... Kärry. Ei vaan keltainen, noin kaikki muut noin lavat, niin otetaan tääkin keltaisena ja ostetaan semmonen ja... Joo, keltaisia on noin muut, niin... Taas tämä ja... Myöskin huomattavasti niin kuin näppärämpi systeemi kuin mitä sen Tatran kanssa oli, koska se Tatra oli niin järjettömän pitkä ja kankee. Oliko se peräti 5-akselinen? Joten tämän kanssa pystyy paljon paremmin kääntelemään kyllä. Ja tosissaan Wow. Tosissaan tosta myy noi lavat kaikki pois, että ne menee nyt suoraan myyntiin. Toi on kebappipaikan lava, se on jäänyt tonne ja tuolla on yksi ylimääräinen lava. Hetkonen. Se toi on palautunut tonne. Vesikärry. Hetkonen. Tässä on jotain outoa tässä pelin tallennuksessa tällä hetkellä. Joo. Jotain todella hämärää siinä on. Ei saa kyllä tonne taittumaan. Saapa. Siellä lähti nyt vaan maitokärry livohkaa. Tuolta noin vilkkuvalot vielä, kun meillä on tämmönen vähän ylileveä tää. Tää on kyllä nyt niin... Lyhyt, et eihän se mahdu millään tähän kyytiin.
Ai että kun toimii fysiikat hienosti tässä. Taas. Mitäs me tää nyt hoidetaan? Käännetään tässä tää ympäri. Tää pakittamaan tonne. Ei voi millään mahtua, mutta katsotaan saadaanko se jotenkin päin siihen tavallaan roikkumaan kyytiin. Pitäisikö meidän ottaa tota... No toi tolleen ylös. Tässä mahtuuhan tää tähän kyllä. Ajetaan se toisin päin siihen, niin me saadaan toi... Tohon. Toi tänne. Noin. Sitten sidotaanko tää jotenkin? Noin. Noin ikkäs. Kyllähän tää on aivan loistavan kokonen. Komea yhdistelmähän tästä tuli. Itse asiassa. Mitä hittoa sä teet? Eli tätä ei voi laittaa sit työmiehenä menemään. Minkä takia se heittää ton ales? Kyllä järjen häivää. No, ajetaan itse sitten. Noin, jätetään se nyt siihen ja mennään
mennään sitten tänne tota... Missäs täällä se Kesla oli tossa? Vuokrataan se nyt vaan. Mä meinaan oon käyttänyt tätä Keslaa, että tää nyt on jonkun päivityksen myötä sitten käynyt tämmönen, että tai en ainakaan nyt viimeksi. Tai siis jossain toisessa tallennuksessa, että mä en tiedä johtuuko se tästä, että tää on niinku monipeliserveri, että tää ei toimi. Ei. Entäs jos mä otan ne... Jake 600 sen pois. Ei, eli mä en tätä kiinni saa, mä en tiedä mistä se johtuu. Mutta tota noin. Sitä ei sinne niinku kiinni yksinkertaisesti vaan nyt enää nykyisellään saa. Laitetaan hänet nyt. Mä tonne, niin saadaan se kärry sieltä. Vähän työvaloa meidän valmettiin. Ei, tosta tää kääntyi noin päin. Puolta. No. Käynnistä. Yhtään minkä mittaista siihen kärryy menee, mutta tehdään vaikka tommonen. Noin ja... Tässä pelissä on kyllä nämä metsäkoneiden systeemit niin surkeinta mitä voi olla. Mites tää nyt taas toimii? No, nää pystyis on lumberjacki modilla. Sinä herkkä. Lumberjacki modilla noi kannat suoraan. Kyllä niinku katkomaan, mutta...
Ei. Mä nyt käännän tätä niinku. Ei näe yhtään. Tätä puutako nyt ei saa ollenkaan tämän kanssa. Tuli jo äsken hetken aikaa se leikkaa, mutta niin hankali, mä en niin kuin näitä en vaan osaa käyttää. Tää se siitä mistä saadaan. Tän tarve on nyt tullut. Miten mä nyt en osaa ajaa senkä vertaa kuin normaalisti? Saa jumita täällä.
Okei. Oli muuten nyt ensimmäinen kerta sit kun tota Valtraa silleen okei käyttämällä käytettiin. Vähän raju kärry kyllä. Onko muuten siinä McDonaldsin takan edelleen ne puut maassa? Tossa on nyt jo ekat puut. Mä otan nää nyt käsin sitten, kun hän sitä jakea kerran. Ei Keslaa saanut toimimaan. Joo, tää 8 metriä oli tänne. Oikeastaan 9 metriä olisi varmaan se tavallaan sopiva. Ja sitten laitetaan se ajamaan tonne. Kerran koittamassa vielä noita kantoja. Sen sai jotenkin tohon, että se tulee niinku punaiseksi toi.
taas tää toinen. Tää. Kun siinä oli joku semmonen, että se niinku 3 sekuntia, niin sit se vaan niinku poistui, mutta muista kummonen tää oikein on. Näitä pensaita, ne ilmeisesti saa jolle, jos sitä pensas. No, ne nyt olkoot siinä, mä murehdin sit joskus myöhemmin niistä. Tän Savon sahaus ja hakkeelle täältä nyt. Otin siitäkin 5 tonnia. 5 tonnia rahaa. Nyt me mennään tänne. Otetaan GPS jostain esille. Liitetään toi. Ja taas itse asiassa tosta nyt ensin toi. Toi, niin saadaan se. Tuohon kohdistettua ja näköjään tääkin traktori on aika kovilla tän kanssa. Ja täältä nyt vielä käännös ja tää nyt tästä lannalla. Ehkä tämmönen ihmeellinen, mä en tiedä mitä tässä on tapahtunut, että minkä takia tää on niinkun näkyy tämmöset punaiset raidatkin tossa, että mitä tällä pellolla on käynyt, että tää tyyppipitoisuus on mennyt tämmöseksi. Toivottavasti tää peli nyt vaan tällä kertaa tää tallentaa, kun mä oon nyt tän jo kertaalleen tässä ajellut, niin ja silloin tallentunut.
Et jos vaan tälle lannallekin keksii joku tapa, millä sit tuoda tänne pellolle, koska tämähän nyt niin loppuu kesken hyvinkin nopeasti. Hyvinkin nopeasti täällä ja niin viitteis aina maatilalta asti hakkee sitten uutta. Ja ne on toki isoin kärry, mitä tässä pelissä löytyy. Mä en tiedä, löytyisikö modina vielä isompaa, mutta... Olisi kiva kyllä tietää myöskin sen, mikä se nyt tekee sen, että ne etukuorma ja kauhat 1-2 painaa niin paljon, ettei traktorit pysy perämaassa, kun painaa keulan maahan ilman mitään kuormaakin. Niin se muuttui 1-2 mun mielestä tämän niin kuin uusimman pelin päivityksen myötä, mutta tiiä sitten. Kuivaa peltoon pöllyä noin paljon. Toi nyt menee tonne. Tää näköjään pääsi perille asti. Voisi mennä nyt sitten kaupalta hakkea sen vesikärryn. Vaikka mä en kyllä ymmärräkään minkä takia se sinne ylipäätänsä on ajautunut. Hokku meni muuten reunaan, no. Meillä on tätä nyt ainakin sinne päin jo. Ihan tuotantohan mulla on tällä hetkellä 6. Eli toi mäkkäri menee myöskin sen jälkeen. Siellä nyt on melkein 60 000 kiloa tai litraa, miten se tää peli nyt ilmoittaakaan. Niin sitä lihaa, eli sitä kyllä siellä piisaa, mutta... Oh, hetkonen, piti mun mennä muuten tonne. Piti. Ei.
Vitsi tää. Sit se jäi joka hiton näreeseen vielä niinku kiinni. No niin just. Sinne olla siinä. Ajun valotolpassa. Sinne toho. Sinne. Ja tää on taas täällä. No yllätys. Yllätys. Tällä se saakin tosi helposti kaadettu oikeassa elämässä tuohon. Mä nyt täyttelen tän ja tota, noin täytyy käydä siellä lannottelemassa, mutta päätellään me nyt tää sähläysvideo tällä kertaa tähän. Se on morjestaan.